Oikein hyvää kesää kaikki rakkaat kesäteatterin ystävät ja tervetuloa myös tänä kesänä tänne Wärtsilään katsomaan kesäteatterin esitystä, jonka on kirjoittanut Raimo Turula ja tämä kappaleen nimi on Reposen Onni. Olen Paavo Hämäläinen näytelmässä Reposen Onni, entinen pienviljelijä. Ja minä olen Reposen Hilma, olen Mirja Kinnunen ja tämän Onni Reposen emäntä. Minä olen Onnin ja Hilman poika Ville, oikealta nimeltään Kuisma Lipponen. Ja minä olen Raimo Tiittanen ja näytelmässä esitän dementoitunutta vaaria. Ja vielä muistan sen, että olen tuon Onnin isä. Ja tämä vieressä oleva kaunis neiti on minun Mini. Mie? Kyllä, postelioni Koponen ja minähän olen Aleksi Hämäläinen. Minä olen Tiisen Maisa ja esitän tässä näytelmässä Heli Hyttistä. Irja Hovi on nimeni ja ikäni en kerro, mutta näytelmässä on pankinjohtaja. Ja minä olen Kalle Lintunen ja esitän tässä näytelmässä sillä nimellä kuin Bergqvisti, joka on toiminut tai on tällä hetkellä entinen pankinjohtaja kautta kansanedustaja. Kautta huijari. Minä olen Veijo Tikka ja esitän myös tässä näytelmässä semmoista kuin nimismiestä. Ja Anneli Kunnas Puiskaa ja Eli kaikki me Wärtsilän kesäteatterilaiset toivotamme kaikki teidät sydämellisesti tervetulleeksi Wärtsilän kesäteatteriin. Ja olkaa kesää mielellä. Ja Tervetuloa!